Tässä olen sinun edessäsi, Luoja. Kehoni, mieleni, henkeni, koko olemukseni. Tule, Pyhä Henki, lähetä taivaasta valosi säde. Tule, köyhien isä, tule lahjojen antaja, tule sydämen valo. Käännyn Luojan puoleen, tulen valoon. Käännyn maan puoleen, kunnioitan koko luomakuntaa. Tahdon olla tietoinen todellisuudesta. Pysähdyn edessäsi, Jumala. Sinun luonasi on elämän lähde. Tarvitsen lujuutta. Tarvitsen hellittämistä. Avartumista. Pysähtymistä. Tietoisuutta. Kiitollisuutta. Kuuntelen sydämeni hiljaisuudessa sinua, Jumala. Kiitän koko olemuksellani sinua.